Moikka! Eli nyt mä näytän minne mun äiti osti. Mulla on Socos Emotional. Tässä on vaan 2 asiaa, mutta ihan sama. No mulla on siis tää, mutta tää on oikeesti tosi vähissään. Tää on tämä ihan perus. Niin äiti osti mulle tän, koska mä toivoin uutta. Niin siellä ei ollut niinku just tätä. Mut niinku tääkin on todella hyvä varmasti. Ja nää on melkein samat, ainakin saman kokoiset ja saman tekijän, mut joo. Ylipäätään se on kumminkin meikin poistoainetta. Ja mullahan on ollut kans tää V7 Princess Primer. Tää on siis varmaan puoli pulloa täynnä. Mut mä en tykkää tästä. Tää ei oo hyvän hajuinen. Mä en oikeesti tykkää tästä alusta. Niin ei tosti mulle tän. Tää on siis nyksin tää joku. Mä en nyt jaksa miettiä mikä tämä on. No ei oikeesti tää on tää primer. Mut mä olisin voinut ottaa sen keltaisen. Tai sit sen marshmallow. Mut mä halusin ton, koska tää on hyvä. Mä oon kokeillut kerran ja se oli oikeesti tosi hyvä. Kiitos kun katsoit.